No niin, tästä kupaan ainakin vielä yhden standard-peli. Joo, mä laitoin noin musiikit ja master volumen kanssa pienemmälle. No niin, ei muuta kuin pelaa. Standard-peli. Ota kyllä tän Tinyn tällä kertaa takaa sinne. Eli random civilisaatioilla antaa olla noin. Antaa olla sininen väri itsellä, joo, antaa olla punaisella toi. No ei muuta kuin... Onko tässä kaikki hyvin? Populaatio 100. Kamesped vasti. Joo, ei tässä mikään muuttu. Mistähän mä löydän noin lampaat? Onko ne tuolla jos? Hakataan puuta sillä lailla. Yleensä lampaat aina jossain lähellä. Löytyi kiviä ennen kultaa. Tähän alkoi ihan erikoisesti tää peli. Nyt löytyi kultaa. Heti kun mä annettiin kuulla marjat siellä. Sieltä löytyy eka lammas. Otetaan toinen lammas. Onko ne tuolla ne lampaus? Noniin. Opettakaa puuhakkaan. Kaikki puut tonne tauseitteri ja sitten lampaan kippuu siitä. Tuolla on peurilla. Olisiko ne täällä jossain? Jos ne lampaat löytyy tuolta jostain, onko ne täällä sitten jossain? Sieltä yksi villakertuu. Eikö ne hemmetin lampaat taitaa olla tuolla? Pakko mennä tonne vähän tutkimaan. Villakerin. Mene sinne kattoo. Ei täällä mitään lampaita. Nyt löytyy jostain lampas. Eikö niin tuolta ne... No niinpä tietenkin, no täällä. Oli tuolla. Montas tekijää siinä on? Voi menee tekee puita. Olisiko tuolla villisi? Pitäis se villisikasta seuraavaksi jostain. Katos, täältä löytyy lisää lampaita. Täältä löytyy lisää. Mennään kultaa hakkaa, kun nyt sitä villisikaa ei mistään löytyy. Зыждительница. Ai niin. Ак готова. Зыждительница. Nouse unohtu rakentaa.
tuolla villisikoja. On kumminkin tuolla. Siellä oli suusi. Mutta on pakko skipata kokonaan se villisikaosio. Ei täältä löydä mitään villisikoja. Nyt löytyy muuten taas lammas. Mä olin jossain ne peurat. Missä ne oli? Tonne. Houset tuli taas täällä. Tehdään 3 vaan. Ei helvetti. Auttaa. Saa se tapettu sehän ilman loopiikin. Siellä taas suusi. Tänne vaan. Hopi. Sitten takas hommiin. Rakennan sen loon. Täällä olisi ollut villisika. Ne rakensi jo feudalla. Antaa olla tuon villisiä, menee liikaa aikaa. Mä skippaan se, se oli liian kaukana tältä tukikohdasta. Lisää lampaita. Jumalan kautta niitä löytyy paljon. Nää on toimettomana täällä. No pakko mennä toimet tekemään. Ja aikaa. 500 kuulla. Lihaa tarkoittaa. Jos sanoo puuta, tarkoitti lihaa. Sekosi sanoksi. Sitä sattuu välillä. Ei ole niin vakava. Kohta 500 lihaa. Nyt. Scoutti. Hei, nyt löytyy reliikki. Valmistaudutaan sitten tuohon. Hei, hommii sieltä. Ei laiskuta. Tää valmistautuu tuohon niiden rakennuksien tekemiseen. Se tekee kyllä ihan varmaan kastlakeen ennen mua. Ui, toinen reliikki. Nää pitää mut hakea heti täältä. Sen mä oon oppinut, ne hakee, mut ei voi yhtään odottaa, ne hakee ne sieltä muuta. Vihollisten hobi hakee reliikkiä. Tietokone pelaa. Joskus kyllä pitää pelata ihan oikeatakin pelaajia vastaan. Sitten kun on harjoitellut tätä peliä paljon, niitä tulee olemaan siistiä. Voittaa oikeatakin pelaajia joskus. No niin, sitten vaan vuoden näköisiä rakennuksia. Sitten toi Seppälä kanssa. Hei, tule nyt sieltä. Nää tekee marjoja. Mä veikkaan, että ne tulee, mistä ne ikinä ne hyökkää. Reliikit. Tonne. Hei, hommii siitä. Kastlaa. Ei riitä lihaa. Paljon se tartti lihaa. Mä ostan ne loput. Noin. Ne veti jo kastlaa. Ne vie tuolla mun lampaita. Hei.
Sitten vielä. Älä koske niitä. Menee se yksi tuolla. Hei. Kiviäkin pitää tehdä. Nyt ollaan nämä tehty. Ас готова. Ас готов. Зешники. Зыждите. Ас готова. Зыждите. Зешники. Зешники. Здравствуй. Здравствуй. Зешники. Казанья. Зешники. Казанья. Зешники. Здравствуйте. Зыждите. Зыждите. Да. Правильно. Правильно. Да, да. Ас делаю. Mä tarvitsen lisää puuhakkailua. Лесоруб. Minne mä alan rakentaa? Onks tää vesikenttä? Tää näyttää sitä, että tää on vesikenttä. Hei! Heti kun tuo kastellakin on valmiina, pitää rakentaa se pappi. Да. Ne tulee muuten hakemaan ne vaikka varmaan veneellä. Ja sitten. Ei vittu kun ei riitä puuttua. Тотчас сделаю. Лесоруб. Mä menen tänne Ас odottamaan. делаю. Да. Зыждите. Tuolla sulla on molemmat villisiä. Kysymys kuuluu, onko tää saaristokenttä? Tämä on. Tulipahan tämmönenkin vielä, eli tuolla sitten vielä on. Tarkoittaa sitä hyökkää veneellä. Pitää itekin tehdä veneitä. Да. Правильно. Тотчас сделаю. Да. Зешники. Зыждите меня. Ne vei taas sen mun. Ei tää muuta oo mikä... Niitä tukikohta on tää. Nytkö ne hyökkää? Mä haen ton ekana, koska ne varmasti ton ekana sieltä. Okei. Ja 100 varmasti hakee ton ekana. Vielä ne on siellä. Tehdään toinen. Здравствуй. Ai Jana on lopettanut hommat. Nää tulee puita hakkaa. Eikö noita... Puita. Nyt tehdään toi... Parakki. Joo nyt nopee. Ас собираюсь. Да. Забирай. Sinne vaan. Monasteri. Правильно. Зыждите. Se piti ihan tonne veden äärelle tehdä rakentaa. Ei vittu, mitä toi tulee mun... Mene helvettiin sieltä. Да. Onko se pakko? Правильно. Да. Ас Ei делаю. tää maha enää mitään. Mene tossiin. Perre. Казанья. Сделаю. Зешники. Ас готова. Eikö oo tarpeeksi puuta? Tarvii lisää lihan puitten hakkaa. Тотчас сделаю. Тотчас сделаю. Забирайте. Здравствуйте. No niin sieltä ne jo hyökkää. Ei kyllä pitkään mene. Tuo pitää aidata tuo.
tää pysty mitään tekemään, turhaa mennä. Tuonne hyökkää nopeasti. Ei tää ollut mikään paha hyökkäys. Nyt takaisin vaan homma. Nopeasti pitää aidata toi. Käy tekee puita, älkää jääkö sinne seisoo. Лесоруб. Лесоруб. Касание. Ас. Делай ради. Ас готово. Ас делает. Nopeasti tuo aita toi. Sen verran hyvin kävi, että ainoa paikka, Слышь, mihin mistä ne pääsee tuuleen. Eikö tuo ainoa paikka, mistä ne pääsee tuuleen, toi 11. Ootas, mitä mä oon tekemässä? Linna pitää rakentaa. Toho. Mene pois täältä. Tulee mitään asiaa tänne. да. Слышь, Toiselle puolelle. Tää on porttikin tuohon. Vitsi, sitä tulee vielä tyyppi. Äkkiä. Missä niitten pappeja on? Oliko niitten pappi jo jossain? En mä tiedä yhtään. Imperialake ei pysty tekemään vielä. Nopeasti se aita siinä. Tuo auttaa ton linnan kunnosta. Ja ei vittu, tuolla on tommonen perkele. Piikki. Rakentakaa se aita. Ei siis se... Se on rakennettava se linna sinne nyt äkkiä. Nyt ne sai tehtyä. Rakennetaan uusi toi puulla tonne. Ei vittu, ne vie tuolla. Ettepä vie. Ai tuoltakin pääsee. Juos, ottakaa kiinni. Siellä ne vie. Hei. Ei vittu, äkkiä tonne. Noniin, nyt. Missä vitussa se pappi on? Missä vittu menee, kun sitä tarvitaan? ас готово. Typerys. Niin vittu se. Siellä. Äkkiä. Tässäkin on paikka. Ottakaa se nyt äkkiä. Yes. Nyt on hyvä. Nyt menee hyvin. Ne äkkiä. Tule. Да. Правильно. Kepaas. Правильно. No niin äkkiä. Nyt menee hyvin aidoissa. Съешьте. Правильно. Tuolta sisältä vaan tekemään. Tänne ei tarvitse porttia. Tuonne pitää linna rakentaa kans varkkareita. Tää pystyttää paljon vartiotoja. Ei vittu, no äkkiä tekee peltoa. Paljon mulla on lihaa. Mä ehdin katsoa. Tää näihin ukkoihin. Noin, tehdään tonne. Mennään vähän kaamaksi, että ne ei pysty... Jes. Tuo pitää varmaan rakentaa vielä aikaa. Joo pitää, tuota ne ois päässyt.
Sieltä ne ois päässyt. Siellä toi Mutterhore, ei riitä rahaa. Rakennetaan toinen saadaan lisää. Ja tästä saa niinku enemmän saa kannettua tavaraa. Pakko tarvitaan lisää näitä kullantekijöitä. Да, Tehdään tähän vartiotoimi. Hei! Mulla on täällä 3 relikkiä, nyt menee hyvin. En mä tiedä onko niillä yhtä, mutta ainakaan kaikkia ei pysty olemaan mitenkään tällä kertaa. Mä tiedä mitä ukkoja nää on, mutta tehdään niitä, mitä en ole koskaan käyttänyt. Mukavaa törmätä tämmösiä uusiin joukkoihin tässä pelissä. Kaikki saa linnasta eri joukkoja. Kaikki joukot on uniikkia siinä suhteessa tässä pelissä. Ainoa tää tämmösiä hevosia, okei. Nyt alkaa rakentaa sinne vittu linna. Ei helvetin perse. Mä teen itekin linnan tähän. Hei, mulle tuli idea mieleen. Mä rakennan sen. Mä en oo rakentanut vielä. Ei siis vaan. Toi. Eikä ne vaan tuu vesilällä tuolla. Mä pystyn tosta ampumaan. Mä tarviin 1000 woodia. лесоруб. Ja tää on lisää toinen toi varkkari tonne. Tarvii Imperialla, kun ne saa sitä siihen rahaa. Vittu, se ei pysty hei! Ei vittu, sitä on rakentaa toi nopeammin toi varkkari. Vaan se voidaan tappaa tuon saatana kyläläiset. No niin, nyt se alkaa ampua. Ei mitään. Ja se tuosta saatana... Sinne meni se... Ei vittu, se tuhoo tuon varkkari. Äkkiä pitää saada se peura. Imperiakin, mä saan täältä tehtyä sen. No niin vittu, se alkaa sitäkin ihan sama. Mä teen äkkiä treijaa äkkiä. Mä tuhoan ton linnan tosta. Pystyn mä näilläkin tuhoamaan jo ennen. Pystyn ne tosta kyllä ampumaan. Ja mä menen samaan aikaan ampumaan niitä. Meillä on vielä 5. Siellä on pappikin. No nyt tulee katapult. Toi kannattaa ampua ekaan. Yes! Ai saatan. Eskin jalkani tohon. Tuoli tohon jalkaan. Kai se vesilläkin voi rakentaa tuon. Tässä lisää näitä. Vaan raja se saakka. Tehdään vielä viimeiset houset. Yksi house tuli liikaa, mutta aivan sama. Ainakin on ylimääräisiä houseja. Ne voi tuolta muuten hyökätä. Tonne kannattaa rakentaa kans linnaus. Eli kun tonne vesilälle kannattaa tulla. Käy kattoo. Voi pitää huomioida kans. Mä aitaan tosta. Ne voi tulla tuolta laivua. Kyllä tietokoneella on älliä päässä. On täällä originalaillakin älliä päässä. Nyt tonne vaan. Mä parannan näitä. Missä mun seppälä on? Täällä. Ja ne pystyy tästä ampumaan.
Eikö pysty ampumaan? Onko ne näin onnettomia? Ei pysty ne tästä. Vittu ne tuhoutuu sekunnissa. Mä vaihdan näihin. Linnojen välistä taistelua. Nyt alkaa tulee noita vesijoukkoja kun tuolta. Mä päivitän kavalia. Mä teen. Jouskailla. Katsotaan näitä. Делай. Да. Лесорубка. Tää yksi vielä. On vähän kauemmaksi, ei pysty ampumaan. Niitäkin tuli tekee treijaan kutoon. Tää hoidetaan linna. Ammutaan toi paskaksi. Vaihtaa paikkaa. Nyt se tulee tänne ampu. Ammu nyt saatana. Ulos, ei. Tuo sen linja. Rakennan uuden. Niin tää tänne tuli katsoa, että pitäisikö tonnekin rakentaa aita. Pitää varmasti. Nää loppuu täältä, mä menen tänne. Правильно. Kultaa. Ei jumalauta, ne tuli tänne. Meillä on aina näitä laitoja. Ne ampuu tuolta, mutta tonnekin pitää rakentaa jotain. Pitää tonnekin rakentaa linna. Rakentaa tonnekin linna. Äkkiä. Monta tyyppiä rakentaa kerralla. Rakennan vielä linnan tonne. Ihan 100 varmasti hyökkää tuoltakin paikasta. Missä se kauppa on? Nyt ne hyökkää tuolta. Ihan sama, ei pääse tänne. Mutta mitään puuhakkaajia mulla on. Pitää taas rakentaa lisää puuhakkaajia. No sieltähän ne tulee. Arvas. Kun noi on korjuttu, niin mä ei tonne liikaa.
sen linnan torni. Ja nyt nopee. Nyt niin nopeita kuin pääsee. Oho. Tonne linna. Ne meinaa hyökkää tuolta 100 varmasti uudestaan. Älkää tämä valmiina estää. Mä en tee mitään vesillä, antaa olla. Mä tuolta, nyt mä ainakin pystyn vartioimaan, mä teen uudestaan vesillä. Otan kalaa tuolta. Onko mulla mitään... Ас готово. Anna täällä... Nosta kiviä. Mä rakennan tänne vartiotorneja lisää. Выждите меня. Teen näitä. Ei oo puuta yhtään. Täytyy rakentaa lähemmäs toi puuta. Ei oo siekään rahaa. Päivitetään nää piikit. Mä näin helvetinmoisella laumalla niille hyökkää tästä suorilta. Sitten kun mulla on... Nyt mä voitan tää kenttä. Nyt on niin hyvät vartiot mulla. Mä päivitän noin kuortoja. Joo, se tän yrittää tulla vähän vedenellä veneelle. Ulkoilu vaan. Tällä kertaa minä voin. Hahahaha. Tehdään näitäkin lisää. Päivitän on elitän koijarissa. Ei vittu, että menee tuolta ampumaan. Aina ne keksii jotain. Pitäisikö me oikeastaan ite nyt tästä? No pakko oikeastaan ite. Mä hyökkään ite, mulla menee ihan hyvin. Mä en tarvitse enää odotella. Kaikki mukaan. Kaikki vaan mukaan. Hei, piikkejä tarvitaan. Tarvii vähän piikkejä ennen kuin mä lähden tästä. Nää mukaan. Ne käyttää noita perkele. Voin mä jo hyökätä. Odottaa, ne piikit tulee myöhemmin. Kelätten liinnaan, mutta mä... Pois. Vetäydytään. Sieltä tulee niitä pappeja. Hei, ei vittu, äkki... Seinä. Oi perkele. Äkki vetäytykää. Jumalauta mikä tulipallo. Mä teen itekin piikkeen. Missä ne mun vehkeet?
Ne on kuollut ne mun Grey-buketit. Sitten vaan tuhoamaan tonne. Mennään tuomaan Grey-buketit eka. Tonne ei kannata mennä, niillä on linna tuolla. Niillä on linna tuolla. Lisää ukkoja. Lisää ukkoja. Nyt russataan siellä. Paskaksi se aitas. Niillä on tuolla tukkari. Meillä kyllä linna tuollekin ihan 100 varmasti, mutta ihan sama. Aivan sama. Hei, menkää. Kaikki vaan menkää tuomaan se linna siellä. Tehdään toi... Alpeetterit vaikka muuttaa tuolla. Sitten ne mun kaikki joutuu. Nyt se tuotu sai tehdä justi. Sitten mennään nopea. Mennäänkin tonne, se tulee niitä tsemppiä. Mennään nyt sinne, menkää tuhoamaan vaan. Ei vittu nää linnaa noin paljon hajuttaa. Nyt saatiin tää paskaksi. Koko tänne uuden joukon. Tänne. Tää on nää piikit tänne kanssa. Tehdään uusi joukko tänne. Hei! Tuli mieleen hyvä idea. Täällä tänne hevosliin. Minä teen tälleenkin. Nopee. Nyt tuli tämmönenkin mieleen. 6 puuhakkaajaa vaan ihan sama. Nyt ei vittu. Aina yrittää tuota mun piikkiä. Yrittäkää. Nyt mä voitan tää kentän. Käytä se kaste tähän sitten. Kaste tähän. Hei, nyt nopee. Nyt ei saa. Herran viireitä. Nyt ei saa tehdä virheitä. Tää pitää se bloodlinein tuolta. Onko kulta hakattu? On. Tuolla on lisää kultaa. Ja sama nyt jos joku villakari tee mitään. Aivan sama tässä kohtaa. Mä voitan tää peli. Missä ne on? Mä voitan tää peli. Mä saan vaan tehtyä. Joukkoja tarpeeksi. Vedään linnaukkoja tästä kanssa. Mä oon valmiina kohta uuteen hyökkäykseen. No niin perkele, mä sain tehtyä.
Да, да. Paljon mulla on ukkoja. Vittuko, mitä mä saan tehty? Mä saan tehty näitä... Näitä voi tehdä paljon. Nyt tulee voitto. Tunnen sen luissan. Ja spoilaa Akille etukäteen, että... Mitä tässä tapahtuu. En mä tiedä itekään vielä, mitä tässä tapahtuu. Vai se vielä tulla häviö. Tehdään vaikka näillä... Mitäs sitten tehdään? Tehdään nyt tää. Eiköhän nämä riitä jo. Aletaan hyökkää. Mä rakennan puulan vaikka tuonne. Nyt hyökätä. Ensimmäinen voitto tietokonetta vastaan. Kokeilla. Voidaan mennä varmaan tietokonepeleen kauan aikaa sitten voittanut modernaiden vaikeasti tai helpolla. Ei nyt äkkiä takaisin vetäytykää. Mennään tuomaan toi. Mä moderaatioilla voittanut tietokoneen varmasti kauan aikaa sitten, mutta ei koskaan hardvaikeasti. Tässä on ensimmäinen. Nyt pitää suojella noita piikkejä. Nyt pitää suojella piikkejä. Ala tänne yrittää tulla tommosella räjähdetyypeillä. Ai. Saatana. Lisää ukkoja. Alkakaa tulla. Nyt se voitto tulee. Aistella. Yrittää tulla. Nyt se tuhoutuu. Tausenter paskaksi seuraavaksi. Tausenter paskaksi seuraavaksi. Nopee. Alkakaa tulla. Lisää ukkoja. Nyt tulee mulle katapultti kautta. Sitten kai kaikki ei huomata. Tuottaa se. Tulee nääkin ukot tänne. Menkää tekee vaan juttuja. Se menettää paljon kallisarvoisia villakereja. Meillä on tuollakin niin tausentereitäkin mun pitää alkaa tekemään jatkossa enemmän. Mennään tuo tauseita. Ei näitä pitänyt tehdä. Nää tehdään S. Ootas tehdään tälleen vielä. Meillä ei muuten holeisia edes.
tuollakin tauseet. Nyt se tulee se perkelee eka vuonna. Harjoittelu tuottaa tulos. Tää keittikin oli kyllä semmonen, että tässä on vähän helpompi pärjätä. Voitto on voitto. Hardi vaikeasti tässä on päällä. Menee tuollakin tauseitten. Nää se tuhoaa. Mä vaan tuhoan noin. Perkele, hyvältä tuntuu ensimmäinen voitto tietokonetta vastaan. Hard vaikeus. Vettää tää siekeporto. Niillä on noita veneitä tuolla, mun pitää rakentaa itekin. Näitä kalleja. Oli niillä kuljetusaluksikin tuolla jo tehty. Ne ois tuolta tullut. Onko niillä enää työntekijöitä? Epäilen. No tonne tehnyt parat. Eikä tuolta tuli kuttu. Mitäs näin? Eikä nää väli tekeekö mun työntekijät mitään, mä oon voittanut.
Mikä voi viedä multa voittoa enää pois? Mä muistan, oliko sitä 2019 vuonna voitettu Hardilla näitä pelejä. Ja nyt ollaan ainakin voittamassa. Olkoon tämä minun ensimmäinen voitto Hardbikessa, kun tämä minä ennenkin tiedän ja olen tehnyt tätä. Kyllä minä nyt muistaisin, että mä olisin voittanut 2019 vuonna Hardpelejä, en mä oo voittanut. Tämä on mun ensimmäinen voitto Hardbikessa, Age of Empiresissa, tietokonepelejä vastaan. 1 vastaan 1 ottelu. Mä käyn tässä siirrässä. No se tarvii kultaa. Se linnapakko saa. Siis toi... No niin, nyt näkyy kaikki. Niillä on täällä ympäri kenttää näitä menee, näitä laivoja. Ne tulee tänne. Meillä on tulihoita. Mäkin rakennan tulihoita. Se on toi. Tuolta hävää. Ne vaan pyörii täällä. Ei niillä ole mitään muuta täällä enää kuin nämä. Yrittää kultasauksella lähteä karkuun. Miksi vitus? Tuolla on niitten noi kalat saakka. Vittu kun tuntuu hyvältä voittaa ensimmäistä kertaa vaikealla vaikutuksella tietokone. Huomaa, että oon mä tässä kehittynyt. Hartus tekee mestari. Aloittelevasta pelaajasta olen edennyt kohtalaiseksi pelaajaksi. Oh. Kun huhtikuussa aloitin pelaa tätä Age of Empirea taas, niin mä olin silloin aloitteleva pelaaja, mutta nyt näin kesäkuussa mä oon edennyt kohtalaiseksi pelaajaksi. Kohtalaisesta pelaajasta pääsee pikkuhiljaa taas eteenpäin. Kyllä ne otti 2 relikkiä. Mistä yrittää pakenee vielä tuolla kuljetusaluksella? Ne oli suunnitelmassa siis hyökkäystä kuljetusaluksella. Ja siisteen näitä tulimuotoja. Pelaan tänään vielä myymistä Joon of Arkin kauppaan. Minne se niitten laiva on? Ei noita tarvitse. Tuolla on yksi kyläläinen.
niin, sieltä se tuli. Ensimmäinen voitto näin vaikealla paikassa. No niin. Tulihan se voitto sieltä. Olisi varmasti tähän alkanut kuljettaa niitä tyyppejä. Mä olin tänne linnaa kanssa tekemässä. Mulla oli isompi armeija kuin niitä. Ne teki Feodin ja Kastlake ja Imperlake ennen mua. Me tutkimaan enemmän karttaa. Okei, se oli siinä. Voitto tuli. Ja tämä on ikuistettu videolle.